kaikille. Tänään tulee matkavideo pitkästä aikaa, tai okei, ensimmäinen tällä Nedde-kanavalla. Nimittäin tänään me lähdetään Kreikkaan Jeren kanssa. Siellä on kans Jeren isoveli ja sen tyttöystävä, mutta nyt meillä on itse asiassa aika kiire. Me ollaan koko aamu täällä häärätty, ollaan pakattu täällä, siivottu ja laittu kaikki lemmikkijutut valmiiksi hoitajia varten. Ja nyt me lähdetään moton heti, koska Jere korjaa vielä sen autoa. Meidän pitää olla 9 tunnin päästä lentokentällä. Eli tässä on vähän kiire, mutta me lähdetään ihan just. Ja meillä on rinkat, ei matkalaukkua. Me ollaan nyt lentokentällä. Mua jännittää tähän sikon, mä en tiedä minkä takia, mutta lento lähtee 2,5 tuntia. Joo. Nyt me mennään laittamaan tavarat ja kaikkea. En jaksa kuvata sitä. Kello on joku 3:30, saavuttiin Ateenaan. Mitä tossa on toi bussi? Paljon kelloa? Tuli vähän kiire, nimittäin tässä oli tää bussi ja sitten sanoi, että se lähtee 2 minuutin päästä, niin me ostettiin bussi, niin me ollaan siis nyt menossa satamaan ja sit sieltä laivalla Milosiin. Ja kello on siis joku 3:30 ja väsyttää ihan sairaasti, mutta tästä tää matkailu vasta alkaa. Ollaan nyt täällä jossain satamapaikassa ja me ei tiedä minne meidän pitää mennä. Mutta eikä tiedetä millä lautalla, mutta Jere just yrittää tossa selvittää ja katsotaan. Parin tunnin päästä lähtee lautta, ainakin se me tietää, mutta ei tiedä mistä, koska täällä on tosi paljon näitä. Nyt saatiin liput ostettua 56€ per naama, eli aika kallista, koska toi toinen olisi kestänyt 7 tuntia ja toi on vaan 3 tuntia. Mennään nyt sillä. Tai no, eikö pitää löytää se jostain. Päästiin nyt tähän laivaan. Meillä on täällä niinku paikat ihan edessä. Tossa on noin ikkunajutut kaikki kiinni. Okei, tossa on joku kansi, kun tossa menee joku. Me aletaan nyt nukkua, koska me ollaan nukuttu 0 tuntia. Kello tulee kohta 7. Tää kestää 3 tuntia tää. Ja sit ollaan Miloksella. Kohta ollaan Miloksella. Ollaan tässä nyt pari tuntia, kohta 3 tuntia istuttu ja nukuttu. Väsyttää kyllä ihan sairaasti vielä, koska me saatiin vasta täällä nukuttua. Tai ainakin mä en lentokoneessa pystynyt nukkuu. Ja joo, 12:30 ollaan lähdetty ja kello tulee kohta 10:00. Että vähän väsyttää kyllä, mutta kohta ollaan Miloksen saarella. Näyttää meidän ensimmäinen hotellihuone. Onks täällä vessa? Miten täältä menee valo? Oi. Eli saavuttiin nyt siis Polloniaan ja tässä oli tää meidän hotellihuone tällä hetkellä. Me ollaan täällä pari päivää ja sit me lähdetään liikkuu jonnekin, et meillä ei oo silleen mitään periaatteessa. Tai no tää oli varattu etukäteen, Jeren isoveli oli varannut tän, mutta tää on sairaan söpö, mutta täällä nyt ollaan, niin me lähdetään rannalle ja sit vähän nautitaan ja tälleen. Nyt on seuraava päivä. Mä en eilen kuvannut oikein yhtään, mutta tänään me vuokrataan auto ja sitten käydään kaikille eri rannoilla. Et mä varmaan kuvailen teille siis enemmän niinku just maisemia kuin silleen tällä, että mä höpöttelisin ja tälleen. Mutta joo, mulla on vähän silleen kurkukipeä, nenä vuotanut, tai ei nenä vuotanut, vaan ollut tukos, niin mä en tiedä, että olis mun tyyli tulossa kipeäksi. Toivottavasti en, mutta joo, nyt me lähdetään ostamaan vettä kaupasta. Varmaan kuuluu ääni, mutta täällä olemme.
me lähdetään nyt Jeren kanssa kohdestaan vähän kattoo jotain rontoja. Täällä on niin kuuma. Seikkaillaan jossain. Mä en tiedä, me tultiin jonnekin tämmöiseen paikkaan. Me ei kyllä pitänyt tulla tällaiseen, mutta nyt kun on toi auto, niin ei sillä ole mitään väliä, että minne me mennään. Mutta noi tiet on kyllä tosi vaarallisia. Sitten täällä menee semmosia isoja rekkoja, joita pitää varoa. Kun on, niin kun, ja sit kun noit ei ole aidattu noit teit mitenkään. Että jos sä ajat vaikka suoraan, niin sä lennät jollekin rotkoon. Että joo, mutta on kyllä hieno paikka. Ei ole paljon tyyppejä, mutta piti kävellä tuolta jotenkin pomppia kivien päältä jonnekin tämmöseen sairaan hienoon rantaan. Kato tuo noit tyyppejä, noi vaan istuu tossa. Nyt ollaan kävelemässä toiselle rannalle, koska äsken me unohdettiin meidän pyyhkeet ja aurinkorasva, joten nytten mennään jonnekin toiseen rantaan, joka on luultavasti jossain täällä, en tiedä. Meidän pitää jättää auto tuonne sivuun ja kävellä täällä. En tiedä. Luultavasti päästään sinne. Tultiin rannalle. Tuolla on rannan pää. Ja täällä ei ole paljon ketään. Tää on siistiä, kun ei ole melkein ketään ja tää on ihanaa. Me lähdetään täältä paikasta ja me ollaan nyt tässä pakattu ja me lähdetään, mikä se oli? Me lähdetään Fole Grandos, jos se oli toi, niin nimiselle saarelle. Se on aika pieni, mutta me lähdetään sinne. Meillä on vähän kiire, pitää palauttaa vuokra-auto ja tankata siihen ja silleen, joten nyt me lähdetään ihan kohta. Ui, varan läpivetoa. Saavuttiin, että mä, Saavuttiin nyt tänne Fole Grandosiin. Grandos, joo, ihan sama. Saatiin... Grandos. Fole Grandos. Ihan sama. Tultiin tänne, saatiin tää hotelli. 80 euroa 2 yötä täällä ja tossa ranta vieressä. Ihan ok. En ole nyt kuvannut ollenkaan täältä mitään. Me ollaan tää päivä oltu vaan rannalla ja löhöilty. Huomenna mennään semmoiseen kylään, joka on tuolla vähän silleen vuorilla. Se on tosi ihanan näköinen. Mä otan tän kameran huomenna sinne mukaan. Mutta tänään en oo oikein jaksanut muutenkaan kuvailla, kun on ollut vaan rantahengailua. Plus mulla on muutenkin vähän kipeä olla, että on nyt vähän huono, että vaan niinku tyyliin kipeänä täällä. Että mulla on kurkku kipeä ja nuha. Ja nyt kun me ollaan täällä paikassa, mä en tiedä, onko täällä mitään apteekkeja tai mitään. Mutta eiköhän tää tästä. Tää on nyt niinku varmaan pari päivää ollut tämmöistä samanlaista, mutta tuntuu vaan, että vähän pahenee, mutta joo, mä nytten lepään. Mennään nyt vuokraa skootterit ja lähdetään tonne jonnekin vuoristokylään, en mä tiedä, onko se vuoristokylä, mutta meidän hotelli näyttää kyllä ihan sairaan kivalta, vaikka ainoa huono puoli silleen, että ne on vessassa, se meidän vessanpönttö vuotaa, siitä voisi valittaa, mutta me ollaan enää yksyä, niin ei sillä ole väliä, ja sit se kaikki vesi vaan lainehtii siellä, kun siellä ei ole mitään suihkuverhoa tai mitään, mutta muuten tosi hyvä, ja maksoi silleen 80 euroa 2 yötä. Oikeasti yksi yö maksaisi 80 euroa, mutta vähän pystyy tinkiin, mutta joo. Plus tää on ihan niin kuin rannas, paitsi toi ei ole hyvä, siinä on kiviä. Skoottereilla semmoista kiviä, juttuu alakiviä. Siis kaksi.